Tulkaapas jutuille. Tulkaapas jutuille, koirat. Koirat. Seitä. Saaka istu. Ja Seitä istu. Joo. Kuulka, Seitä. Tulepa juttelemaan. Hei. Ei minkäännäköistä rotia oo tässä. Ei minkäännäköistä rotia oo tässä touhussa. Saaka. Onko Saakalla ja Seitällä? Onko teillä kamppeet pakattu? Onko tärkeimmät otettu mukaan? Kuulepa, kun huomenna on lähtö Lappiin. Huomenna on lähtö Lappiin. Ja teillä pitäisi olla viikoksi ruokaa. Onko hihna? Heijastinliivi? No sulla on, sinä oot valmistautunut, sulla on kuppi. Onko, missä sinun kuppi on? En tiedä. Ei ole. Joo, koira on jo menossa. Teidän fliiset, petipaikat, retkimieltä. Niin. Onko kaikki tämmöiset, niin kuin äitillä ei ainakaan ole? Koirat on ihan valmiita. Nukutaan ensi yö yli. Elää huo niille. Seitä. Ne on poroja. Ne on poroja. Harmittaa. Ei vedä. Tuolla on Norja. Hiivettiin tämmöiselle pikkutunturille. Ei oo ihan kunto vielä semmonen, että kykenisi ihan kaikkeen, mutta tää riittää. Me syön tässä eväitä ja juon teetä ja katsellaan maisemia. Itse täällä on mahtavaa. Ai että mä tykkään Lapista. Varsinkin tämmöistä tunturihommasta. Mä oon tässä istuttu tässä kiven päällä jonkun aikaa koirien kanssa ja katseltu vaan maisemia. Ja jännä on semmonen havaita, että viimeksi kun mä oon ollut 1,5 vuotta sitten Lapissa tunturissa, niin mulla oli silloin ihan valtavasti päässä kysymysmerkkejä ja suuria mysteerejä ja asioita, että joita haluaisin parantaa itsessäni tai kehittyä niissä asioissa. Ja valtavasti suuria kysymyksiä, että miten ja milloin ja miksi. Niin nyt mulla ei ole mitään. Mä vaan istun täällä, katon maisemaa ja katon, että miten hieno täällä on. Mulla ei ole mitään suurta mysteeriä minun pään sisällä, joka vaatisi pohtimista tai ratkaisua. Että on vaan semmoinen rauha ja hiljaisuus. Varmaan pää täynnä räkkää, että sinne ei mahu ajatuksia tällä hetkellä. Tuolla näkyy
näkyy Norjan lumihuippuset vuoret. Hullulle tuntuu, miten lähellä se on. Täältä päin katsottuna. Mikä on koiralla? Niinkö? Ihan me voidaan kuule rauhassa katsoa tätä tilannetta. Eikä voida. Ei voida kun riehutaan. Riehutaan. Lähdin vähän seikkailemaan tätä joenvartta pitkin koirien kanssa ja täällä sataa vettä ihan jonkun verran. Mutta tää on aika hieno. Kerropa Seito, miten kävi. Niin me meinattiin Seiton kanssa vähän jokkeen puuta. Niin. Mitenhän se sillain kävi? Hirveä tilanne. Joo, siis kauhea tilanne. Olin tuolla joenvartta pitkin kävelemässä ja tuo joki on aika vuolas välillä. Niin mä just sanoin Seitalle, että se oli irti tossa, että sinuna en kurottelisi ihan noin pitkälle. Se oli semmoisessa jyrkässä niin kuin kohdassa. Ja se oikein kurotti sinne jotenkin sinne veden pintaan. Ja sittenhän se humpsahti siitä tipahtaa sinne virtaan. Ja en mäkään sen enempää siinä, tiedätkö, semmoinen 100% sekunti, kun minä ja koira katsotaan toisiamme. Ja koira tajuaa sen samaan aikaan kuin minä, että sille ei ensinnäkään yltä jalkapohjaan ja toisekseen se ei pääse enää sitä pengertä ylös. Ja sitten sen silmät pyöristyy ja minun silmät pyöristyy ja sitten alkaa semmoinen hillitön juoksu alavirtaa, että koira yrittää tempoa itseensä vaikka mistä kiinni ja välillä umpsukkelo menee. Minä huuan siellä silleen, koira hukkuu ja yritän saada sitä kiinni sitä rantaa myöten ja sitten mä näen, että siellä on tulossa semmoinen vähän matkan päässä semmoinen karahka, semmoinen niinku kanto sinne joen puolelle ja minä vaan huuan silleen, ota kiinni tuosta kannosta, niinku ihan niinku se tajuaisi sen. Niin. Ja no siitä se otti kiinni, siihen se tarrautui niinku tassuilla oikein silleen tälleen ja sitten se yritti potkia ja minä sitten kerkäsin siihen ja sain niskavilloista vedettyä sen takaisin rannalle. Meinas tulla vähän meillä kiire. Pikkusen. Se oli aika vuolas siinä kohtaa se virta. Siis ei se olisi pitkälle siitä niin kun, tavallaan joutunut umpsukkeloissa olemaan, koska tuo on aika matala tuo virta, mutta siinä oli semmoinen ehkä 10 metriä minä kerkesin juosta. Niin olisi se kohta jossain vaiheessa tullut semmoinen matalampi kohta, missä sillä yltää jalkapohjaa. Mutta kyllä se oli vähän semmoinen, että ei juman kautta, että sinne lähti koira ja sinne lähti virta. Etkä taida mitään, ihan kauhea tilanne. Reppana. Mutta jospa oppi Seita niinku sen, että ei tarvii mennä sinne niinku tommoseen virran äärelle kurkottelemaan, että se ihan oikeasti vie. Kyllä ne pitää toisinaan kantapään kautta oppia asiat. Yksi syö mustikoita siellä. Mitä? Nam. Yksi syö mustikoita.
Älä vedä se itse. Pitää nostaa, niin ei koira kompastu. Niin. Kärpäs sieni. Oho! Täällä tunturin lailla. Varsinkin jotenkin tälleen Mitä? Mitä? Päätettiin lähteä jo päivää aikaisemmin. Kun on luvannut lumisadetta ja meillä on kesärenkaat, niin huomis aamuyöksi aamuun asti, niin lähdetään vähän etelämmäksi jo tänään. Siivotaan mökkiä ja pistetään tavarat kassaan ja lähdetään ehkä Sallaan tai Kuusamoon. Ei ole ihan varmuutta vielä minne, mutta jonnekin, minne ei ole luvannut lumisadetta huomiseksi. Katsellaan vielä vähän tätä jokea tässä. Tää on ihan mahtava. Okei. Mä oon kotona viikon Lapissa Erämäkissä vietetyn ajan jälkeen. Ja mulla on niin paljon vaikeuksia palata tähän kotiympyröihin. Mä en tiedä, miten tää nyt tuntuukin niin vaikealta, mutta mä olin käytännössä viikon semmosessa Lappi Flow-tilassa, jossa mulla ei ollut lähestulkoon viikkoon kenttiä puhelimessa. Ainoastaan toisinaan, että jos käytiin kaupassa siellä 20 kilometrin päässä, niin siellä tuli hetkellisesti kentät takaisin. Ja en siis viikkoon käytännössä ollut somessa ollenkaan. Hyvin harvakseltaan tein videoitakaan. Ainoastaan semmoista tilanteesta, jossa oli ihan semmoinen olo, että nyt tekee mieli kuvata tässä. Ja mä aloitin joka aamun sillä, että mä heräsin, mä kävin ulkohuussissa, mä menin sen joen rantaan ja mulla oli hammasharja ja mä pesin hampaat sillä huuhoin sillä jokivedellä ja pesin hampaat ulkona ja kastelin naaman sillä jääkylmällä jokivedellä. Ja se oli jotenkin semmoinen, katsellaan, että satopa tai paisto, niin oli vaan semmoinen, kyllä, tämmöinen yksinkertainen elämä, että se on niinku, ai että se on mahtava. Ja sit mä tuun kotiin, niin mulla meinaa lähteä ihan saman tien kaikki samanlaiset ajatusrullat päälle, mitä mulla on ollut viime aikoina, että mua ei kiinnosta mikään. Ja
mä rupesin heti eilen, kun mä tulin kotiin, niin mä rupesin tekemään sitä päämäärätöntä someselaamista, mitä mä en ole viikkoon tehnyt. Ja nytkään niin mulla ei ollut yhtään semmoinen olo, että mä olisin laittanut sinne mitään. Mutta mä vaan tein sitä, tiedätkö, sitä semmoista niinku, aivojen turrutussome-rullausta. Ja sitten mä sain kuulla, että mä en saa vieläkään mun autoa. Mä oon nyt ollut 3 vai 4 viikkoa autottomana, koska tässä nyt tulee vähän muutamia ongelmia lisäksi. Se meinas vähän minua latistaa. Ja seuraavalle markkinoille mun pitää taas joltakin saada auto lainaan. Tämä ahdistaa minua tosi paljon, että ei ole oma auto käytössä. Mutta mä yritänpä nyt miettiä, että no, tässä on niin paljon tilanteita ollut, joilla ei nyt yksinkertaisesti mahda mitään. Ja mä oon tähän asti saanut autoa aina joltain lainaan. Tai päässyt jonkun kyydissä käymään kaupassa, jos tarvii. Niin jospa se menee vielä vähän aikaa. Mutta haluaisin päästä takaisin siihen Lappi-olotilaan, jossa niin kun elämä on niin yksinkertaista, että sulla viikkoa ei tarvinnut miettiä rahahuolia, viikkoa ei tarvinnut miettiä autohuolia, ei mitään. Olit vaan niin kuin sinä ja koirat. Niin mä haluaisin niin kuin päästä jotenkin siihen samankaltaiseen tilaan täällä kotona, kun kotona on ihan valtavasti tekemättömiä töitä. Että vielä tuossa, kun mä oon nyt ollut käytännössä, mä olin siellä Lapissakin, mä oon vieläkin vähän kipeänä, että ei ole semmoinen ihan täysin 100% olotila. Niin mä oon ollut 3 viikkoa kipeänä, niin on niinku on motihukassa. Totaalisesti motihukassa. Ja se ei auta, että mä vaan mietin niitä kaikkia tekemättömiä töitä. Mutta jotenkin. Mä en ole ihan vielä varma, että onko niinku ratkaisu siinä, että mä keskittyisin hetkeen ja asiaan kerrallaan. Ja mulla on siis aina hirveä kiire, kun mä rupean suorittamaan jotain asioita, kun mulla on tämä mun mentaalinen, ei koskaan päättyvä to-do-lista. Niin mähän teen asioita sieltä silleen, no niin, tuo ja seuraavaksi tuo ja seuraavaksi tuo. Ja sit mä en ole ikinä niin kun oikein tyytyväinen siihen, että mitä mä saan tehtyä, koska niitä asioita on niin paljon sillä mentaalilistalla ja ne vaan kasvaa, kun mä saan yhden sieltä ruksattua, niin ne vaan kasvaa ja kasvaa ja kasvaa se lista niin kuin 3 hommalla lisää. Ja mulla on jostain syystä semmoinen olotila, että sitten mä voin rauhoittua ja sitten mä voin vaan olla, kun mä saan ne kaikki asiat tehtyä sieltä listalta, joka ei lopu koskaan. Niin mä tajusin sen tuolla Lapissa, että mä oon ruvennut tekemään tämmöistä ja mä oon tosi pitkään elämässäni tehnyt tämmöistä, että mulla on joku uskomus siihen, että sitten kun ne asiat loppuu minun mentaalilistalta, niin sitten mä voin olla rauhassa. Eli todennäköisesti mä oon kuollut silloin. Että sitäkö mä niinku ootan, että mä pääsen sitten rauhoittumaan, kun kaikki asiat on ruksattu yli minun to-do-listalta. Niin ehkä olisi niinku järkevämpää ja itselle positiivisempaa se, että mä opettelisin rauhoittumaan ja nauttimaan siitä tehtävien tekemisestä siinä matkan aikana, kuin se, että mä yritän hirveällä kiireellä ja vauhdilla tehdä ne kaikki mentaalilistan asiat ja sitten taas hajoaa jotain muuta, joka tulee taas lisää sinne listalle, tai tulee joku uusi vuoden aika, joka tuo seuraavan homman sinne listalle. Niin se, ei niinku, se on semmoinen ehtymätön luonnonvara minun pään sisäinen to-do-lista. niin jos mä lähtisin siitä liikenteeseen, että teinpä mä mitä tahansa, kuten tämä mun hiusten harjaamisen, se ei ole ollut kauhean nopea tänä aamuna, niin
mä niin kun nauttisin siitä matkasta, että mulla on esimerkiksi nuo puut yhä vieläkin tekemättä tuolla, koska mun piti tehdä ne toissa viikolla, mutta mä olin niin kipeänä, että mä en pystynyt. Niin mun tekisi hirveästi mieli syytellä itseäni siitä, että miksi minä olen jättänyt ne näin viime tippaan, että ne menee pilalle tuossa. Mutta nyt mä yritän kääntää tämän ajatuksen niin, että mä oon niitä kuitenkin pikkuhiljaa tehnyt. Ne ei ole enää niin isona kasana kuin mitä ne oli silloin. Ja mä voin niitä tällä viikolla nyt aina kun vointi sallii. Että kyllä mulla sen verran tämä flunssa on helpottanut, että kyllä mä voin käydä puita halkomassa tai sahaamassa moottorisahalla niitä pienemmäksi ja heittelemässä tuohon pinoon. Että mun ei tuotakaan tarvitse tehdä kerralla ja hirveässä kiireessä, että se riittää, että mä käyn tekemässä niitä vaikka pari kertaa päivässä semmoisia pieniä pätkiä. Siitä ne vähenee ja siitä ne sitten jossain vaiheessa loppuu. Että yritän niin kuin suhtautua itseeni lempeämmin ja asioihin, joita mulla mentaalilistalla on, niin lempeämmin. Mä luulen, että mä lähden tästä liikenteeseen, että jospa se palauttaa vähän tätä Lapin mielen rauhaa takaisin. Se kuulosti ihan hyvälle, koska mä haluaisin, että mun koti olisi mulle samanlainen paikka kuin se erämökki siellä keskellä ei mitään. Jossa mä voin olla tosi rauhassa ja tosi tasapainoinen ja keskellä luontoa eläimiäni, koska täällä on paljon ihania asioita. Ja siis tää on mun koti, totta kai täällä on ihania asioita, mutta jostain syystä mä oon luonut tänne semmoisen ei niin tasapainoisen energian. Mä haluan muuttaa sen. Mutta Lappiviikko oli ihana. Se oli tunteita ja tunnemyllerryksiä täynnä, mutta se oli kaikin puolin rentouttava, ahdistamaton luonnon keskellä oleminen ja jotenkin tosi läsnä oleminen esimerkiksi koirien kanssa. Niin se oli ihanaa. Kyllä pitäisi ihmisen 1-2 niin kuin viikossa. Siis vuodessa 1-2 olisi hyvä päästä tuommoisen viikko olemaan somen ja kaiken arkisen aherruksen niin kuin ulkopuolelle jonnekin keskelle ei mitään. Tekee hyvää, vaikka tämä paluu tähän normiarkeen onkin vähän raadollinen, mutta kyllä se tästä. Mä teen nyt tosi zenmäisesti tämän hiustenharjauksen loppuun, kun täällä on semmosia oravanpesiä suurin piirtein.